Ristiriitainen mentaliteetti, muurit suojaa mun identiteetti. Ennen yksinäisyys pelotti, nyt se on mun koneeni pilotti. On hyvä tekemään töitä, turuttamaan tunteita, juhlimaan öitä. Kysyt, miksi on niin vaikea vaihe? Tää on mulle vähän hankala aihe. En aio uhraa mun terveyttä enää, en kompromissia yhtäkään tehdään. Lipussani ei paluu päivää, mut hautaan asti mun laulavan näen. En osaa antaa neuvoja, oon kokemusasiantuntija. Kun päätät lähteä, sä palaat eri ihmisenä. Jos olin matkan